Ja tänään me avataan Clash Royales Legendary Chest, koska nyt on special offer. Joten mä haluan nyt avaa, kun en mä nyt avaa, muuten mä voin ostaa Legendary Chestia. Joten mä toivon, että tästä tulisi Ice Wizard, koska tai Lava Hound, koska mä en tykkää Inferno Dragonista, se on mun mielestä huonoin niistä. Please! Ice Wizard, please. Yes! Yes! Just se, mitä mä toivoin. Yes! Nyt tuntuu hyvältä. Laitetaan se vaikka tähän äitin tilalle. Vaikka jos joku luovassa Friendly. Onks kuka onlineissa? On yksi tyyppi. Please, joku tulee. Mä skippaan siihen asti. No niin, eli nyt mä pääsin peliin. Pelataan tämä Friendly. Seuraavaksi tulee Ice Wizard. Nyt mä tuun testaamaan. Mitä? No niin. Tää on hyvä. Toi meinaa hidastaa, niin se on cool. Kairvaa tonne. Mä voitin tää heti. Oo. Nice. Kuvakseen. Joo. Yes. No niin, moikka.